Moi, mä oon muusikko Eero Saanamäki, mä soitan ammatikseni nokkahuilua, saksofonia ja sen lisäksi mä laulan. Ja tällä videolla mä ajattelin vähän kertoa teille mun vuoden 2024 työkuulumisista, nimittäin ne on hyvin erityislaatuisia tänä vuonna, johtuen siitä, että Taiteen edistämiskeskus eli Taike myönsi mulle vuoden mittaisen taiteilija-apurahan. Ja mitä tämmöinen apuraha sitten käytännössä tarkoittaa, mitä sen taustalla on ja mitä muita töitä mulla on tänä vuonna, paitsi apurahaan liittyviä töitä, ne selviää tämän videon aikana. Tervetuloa mukaan. Tämmöisen taiteilija-apurahan tarkoituksena on se, että taiteilija voi jäädä pois päivätöistä ja voi keskittyä enemmän siihen taiteen tekemiseen. Ja mun kohdalla tämä tarkoittaa sitä, että ensimmäistä kertaa noin 20 vuoteen mä en ole töissä kaartin soittokunnassa muusikkona, vaan mä toimin enemmän vapaasti omilla ehdoillani esiintyen ja harjoitellen ja toivottavasti kehittyen, ja näin sitten pyrin toki antamaan myös Suomen kulttuurielämälle takaisin niin paljon kuin pystyn tästä mun omasta taiteilijuudesta. Taike on siis valtion alainen laitos, joka näitä apurahoja myöntää. Näitä on eri pitoisia, on puolivuotinen, vuoden kestävä, 3 vuoden ja 5 vuoden, ja myös muut suuret säätiöt ja rahastot, niin kuin SKR ja Kordelin ja Vihuri ja Kone, tämmöisiä taiteilija-apurahoja myöntää. Jotta tämmöisen taiteilija-apurahan voi saada, niin siihen vaaditaan tietynlaisia meriittejä tai uraa. Netistä löytyy erilaisia kriteerejä, mitä siihen vaaditaan, mutta sitten varmaan kuitenkin aina katsotaan sitten sitä henkilöä, että miten se henkilö suomalaisessa kulttuurielämässä toimii ja mitä sille kulttuurielämälle voi antaa. Ja sitten tämän lisäksi tarvitaan aika yksityiskohtainenkin suunnitelma, että mitä se henkilö aikoo sen taiteilija-apurahakauden aikana tehdä. Ja mun suunnitelmassa oli jo sovittuja esiintymisiä, ja sitten mun suunnitelmassa oli semmoisia esiintyjä, jotka oletettavasti ja toivottavasti toteutuu. Ja lisäksi mun suunnitelma sisältää aika paljon myös niin kuin omaa harjoittelua, kehittymistä. Mä niin kuin laajennan omaa tietämystäni ja käsityksiäni musiikin alan eri lainalaisuuksista. Jos mennään ihan konkretiaan, niin ensimmäinen keikka, joka tähän apurahaan liittyy, niin se on jo suoritettu. Pari päivää sitten oltiin saksofonikvartetti Aavan kanssa Ylöjärvellä Salin klassiset konserttisarjassa esittämässä meidän pianosovituksiin perustuva saksofonikvartetti-ohjelma. Ja näitä konsertteja tulee toivottavasti lisää tässä tämän vuoden aikana. Muuta saksofoniohjelmistoa mä olin suunnitellut sillä, että mä aion opetella tämmöisiä saksofonien perheelle, erikokoisille saksofoneille sekä looperille perustuvia biisejä, joita mä oon löytänyt muutamia, ja muutenkin ehkä kehittää vähän semmoista niin kuin omaa näkökulmaa saksofonin soittoon. Mä oon klassisesti koulutettu saksofonisti Sibelius Akatemiasta, mutta mä oon koko urani tehnyt myös rytmimusiikkia saksofonilla, ja jotenkin semmoinen niin kuin oman äänen löytäminen saksofonilla kiinnostaa, jotenkin, että miten voi yhdistää sen aika tiukan klassisen koulutuksen ja sitten toisaalta ne semmoiset niin kuin rytmimusiikkiin ja ehkä niiden hybridiin liittyvät kiinnostukset, niin näitä mä yritän etsiä sitten näiden löytämieni biisien avulla. Toki saksofonin meininkiin liittyen niin kuin tämän ohjelmiston harjoittelun lisäksi sitten kvartettikeikat ja sitten ihan soolokeikat, mitä mä oon suunnitellut, niin kuin, jotka olisi sopivia niin kuin yksityishenkilöille tai vaikkapa festivaaleille. Aika suuri osa tätä mun taiteilija-apurahakautta on kuitenkin nokkahuilujutut, niistä mä oon ehkä niin kuin enemmän tunnettu, ja säveltäjä Kalevi Aho täyttää tänä vuonna 75 vuotta, ja sen kunniaksi aika monet suomalaiset sinfoniaorkesterit on tarttunut soittamaan Kalevin musiikkia. Ja pari vuotta sitten mä kantaistin Kalevin nokkahuilukonserton, jonka mä häneltä tilasin, ja nyt siitä konsertosta on aikaisemmin tehty 3 esitystä, ja tänä keväänä tulee vielä 4 esitystä lisää. Ja tosiaan ensimmäinen näistä on jo tuossa 9. helmikuuta Tampere-talossa Tampereen Filharmonian kanssa. Tervetuloa kuuntelemaan sitä konserttia. Ja Pori Sinfoniettan kanssa on sitten seuraava keikka 29. helmikuuta. Lappiin mä menen 14. maaliskuuta. Mä oon Lapin kamariorkesterin kanssa tehnyt aika paljonkin yhteistyötä viime vuosina. Ja sitten Kuopion kaupunginorkesteri 25.4. Tervetuloa näille kaikille solistikeikoille. Ne on mulle aivan äärettömän tärkeitä ja isoja supersatsauksia, ja tämä konsertti on ilmestynyt myös levyllä. Siitä on ihan fyysinen CD-levy, jota minulta vaikkapa voi ostaa, laita viestiä, ja toki se on myös kaikissa striimauspalveluissa kuunneltavissa. Sillä levyllä soittaa Saimaan Sinfonietta johtajanaan Erkki Lasonpalo, ja silloin tosiaan tämä nokkahuilukonsertto, ja sitten sen lisäksi on vielä harmonikka- ja tenorisaksofoниkonsertot tällä samalla levyllä.
Jos pysytään vielä nokkahuiluteemassa, niin mähän olen kehittänyt tämmöisen nokkahuiluguru-kokonaisuuden, josta mulla on erilaisia versioita. Lyhyt versio on tarkoitettu vaikkapa firmakeikoille tai synttäreille, se kestää 10-15 minuuttia. Ja sitten on vähän isompia presentaatioita, noin puolen tunnin ja tunnin versiot sitten, joita voi käyttää vaikkapa festivaaleilla tai solokonserteissa. Ja näitä onkin tulossa tässä keväällä 2 kappaletta, eli 9.3. on tämmöinen suuri Nokkahuiluguru-konsertti Helsingin Musiikkitalon ravintolaklubissa, ja tämä on iso juttu sen takia, että se tosiaan perustuu niin kuin tälle mun itse keksimälle Nokkahuiluguru-konseptille, joka siis tarkoittaa sitä, että mä soitan yli 10 nokkahuilulla musiikkia keskiajalta nykypäivään ja osoitan, että nokkahuilu on todellakin maailman väärin ymmärretyin soitin. Ja samalla tässä konsertissa sitten kantaisitaan mun tilaamani sonaatti nokkahuilulle ja pianolle. Ja pianoa tässä konsertissa sitten soittaa Marko Hilpo. Tämän kevään toinen Nokkahuiluguru-keikka on sitten 27.3. Sibelius-museossa Turussa, joten aika kivasti tässä tulee reissattua sitten ympäri Suomea erilaisten nokkahuilujuttujen perässä, mutta mikä sen hauskempaa. Sitten on vielä muutama tämmöinen nokkahuilukamarimusiikki esiintyminen tulossa pääkaupunkiseudulla tuossa kesäkuussa ja elokuussa ja sitten vähän myöhemmin syksyllä Pohjanmaalla, mutta näiden festivaalien tai esiintymisten ohjelmia ei vielä tarkemmin julkistettu, niin enpä niistä tässä sitten voi vielä sen tarkemmin puhua. Mun nettisivulla eerosaunamaki.fi on aina ajankohtaisimmat tiedot mun keikoista. Tuosta Nokkahuilugurusta tuli vielä mieleeni, että mä olin viime syksynä Jyväskylän OKL:ssä kouluttamassa tulevia luokanopettaja-opiskelijoita ja musamaikka-opiskelijoita nokkahuilun saloihin. Ja tosiaan tämä Nokkahuiluguru-konsepti on semmoinen, että se sisältää tämän konsertin lisäksi myös koulutusta. Tämä koulutus voi olla tarkoitettu tuleville musiikin ammattilaisille tai sitten semmoisille ihmisille, keillä ei ole mitään kytköstä edes musiikkiin, vaan se toimii sitten enemmän tämmöisenä vuorovaikutuskoulutuksena. Ja katsotaan, mä toivon, että mä saisin näitä Nokkahuiluguru-koulutuksia myös sitten tälle vuodelle sovittua. YouTube-videoiden tekeminen jatkuu. Niitä mä en viime syksynä ehtinyt julkaista niin paljon, koska mulla oli niin vähän ehkä liikaa jopa töitä. Nyt tälle vuodelle ei ole niin paljon, niin toivottavasti mä saan tämmöisen mukavasti rullaan uudet YouTube-videot ja mahdolliset tutoriaalit. Jos teillä on ideoita tai kysymyksiä siitä, että minkälaisia videoita mä tekisin, niin laittakaa ihmeessä tuonne kommenttiboksiin siitä viestiä. Mä otan kaikki ideat vastaan. Mulla on semmoinen idealista kyllä itselläni, mutta sit, jos näitä videoita ei tee säännöllisesti, niin sitten jotenkin se kynnys videoiden tekemiseen nousee sitten vähän turhankin korkeaksi. Ja nyt mä ajattelin tehdä nimenomaan tämän videon sen takia, että mä saan tämän homman rullaamaan ja nyt tästä sitten säännöllisesti näitä alan julkaista. Mutta tosiaan, jos teillä on jotain tarpeita tai kysymyksiä liittyen musiikkiin tai saksofonisoittoon, nokkahuilusoittoon, niin laittakaa ihmeessä kommenttia. Ja niin kuin saksofoniakin, niin nokkahuilua koskee myös aika pitkä treenauslista erilaisia biisejä, mitä pitäisi ottaa haltuun. Osa niistä uusista teoksista on semmoisia, mitä mä oon itse tilannut ja joille on sitten tulossa esitykset tulevina vuosina. Niitä voi jo tänä vuonna päästä harjoittelemaan. Ja sitten osa teoksista on ihan vaan semmoisia, mihin mä oon aina jotenkin halunnut tarttua. Barokin ajan musiikista on paljon mulla tämmöisiä teoksia, että ei ole viime vuosina ollut aikaa sitä harjoitella. Nyt tänä vuonna ajattelin ottaa itseni niskasta kiinni ja soittaa oikein paljon barokkimusiikkia. Lisäksi kun mä oon toiminut niin paljon nykymusiikin parissa, niin siitäkin mulla on nyt kehitteillä uusi semmoinen nykymusiikki soul-ohjelma, jonka mä sitten tämän vuoden aikana valmistan, niin kuin on siihen apurahasuunnitelmaan sitten kirjoittanutkin. Sitten jos mennään ihan pikkusen niin kuin ulos tästä soitin asiasta ja jonkun tekniikan harjoittelemisesta tai tällaisesta, niin tämän taiteilijapurahakauden tarkoitus on nimenomaan se, että jäisi aikaa myös muulle tavallaan semmoiselle tutkailulle ja tämmöisen oman äänen etsimiselle ja sitä mä odotan tosi paljon. Ja tämä taiteilijapuraha myös mahdollistaa sen, että kun ei ole niitä päivätyön niin kuin aikatauluvelvoitteita, niin voi esimerkiksi matkustaa. Ja aion vierailla siis keski-eurooppalaisissa esimerkiksi nokkahuilutapahtumissa ja musiikkitapahtumissa tuossa toukokuussa ja lisäksi ajattelin mennä sitten,
kun syksy alkaa Suomessa pimeneen ja tulee inhottavat kylmät sateet, niin ajattelin ehkä mennä sitten johonkin vähän etelämpään, ehkä Espanjaan, viettämään tämmöistä musiikillista aikaa tämmöiseen residenssiin tai johonkin muuhun vuokrattuun huoneistoon, jossa voin sitten harjoitella tätä ohjelmistoa, mistä mä oon tässä videolla aikaisemmin puhunut. Eli tämmöiseen taiteelliseen kehittymiseen tarvitaan tavallaan sen ajan lisäksi myös tavallaan niin kuin sopivat olosuhteet. Ja totta kai mä täällä himassa harjoittelen vaikkapa vaatehuoneessa, että se arki onnistuu aivan hyvin myös täällä, mutta koska kyse on tämmöistä poikkeuksellisesta vuodesta, niin ajattelen, että nyt voi tehdä tämmöisiä vähän poikkeuksellisiakin ratkaisuja ja hankkiutua semmoisiin paikkoihin, mihin normaalisti ei menisi. Näistä ideoista kannattaa pitää sitten kiinni. Mua kiinnostaa niin kuin tämän mun esittämäni musiikin, eli näillä soittimillani pääasiassa vanhan musiikin, eli renessanssin, barokin, keskiajan musiikin ja sitten nykymusiikin tämmöinen niin kuin taustottaminen, ei sinänsä niin kuin akateeminen tutkiminen, mutta niin kuin kirjallisuuden lukeminen ja tämmöinen, että mitä sen musiikin taustalla on enemmän. Että se on jotain, mitä mä oon Sibelius Akatemiassa niin kuin opiskeluaikana tehnyt ja toki teen arjessa jonkun verran, mutta nyt kun tällekin on enemmän aikaa, niin mä haluan enemmän myös keskittyä tähän tämmöiseen taustatyöhön. Ja sitten toisaalta niin kuin lainalaisuudet niin kuin musiikissa siltä kantilta, että miten musiikki linkittyy vaikkapa liike-elämään tai minkälaisia keikkoja voi olla vaikkapa niin kuin tämmöisen valtiollisesti tuettujen laitosten tai festivaalien ulkopuolella, niin tämmöiset asiat kiinnostaa myös. Tietenkin tämmöisen niin kuin yrittäjyyshengen etsiminen myös. Eli tavallaan kun mulla on monia osaamisalueita, mitä mä oon tässä vuosien aikana kartuttanut, niin yrittää niistä muodostaa sitten semmoisia niin kuin selkeitä kokonaisuuksia ja paketteja ja katsoa, että mihin suuntaan sitten siitä lähdetään. Mä en ole aikaisemmin säveltänyt faktisesti omaa musiikkia. Mä oon improvisoinut aika paljon ja nyt sitten tässä alkaa olla aika pitkä lista, mitä mä oon luvannut tehdä, mutta ainakin loppusyksystä pitäisi olla aikaa siihen, että mä vaan niin kuin fiilistelen ikään kuin jotain semmoisia aihioita, mitä mulla täältä löytyy musiikillisesti ja yritän niistä koostaa jotain omaa musiikkia, mitä sitten voi jollain tavalla mun esiintymisissä käyttää. Ne ei välttämättä ole sinänsä niin kuin uusia biisejä tai niin kuin teoksia, joilla olisi joku nimi, mutta ne voi olla vaikkapa äänimaisemia tai ajatuksia tai siirtymiä teoksesta toiseen, joka tapauksessa jotain omaa. Mä oon niin kauan esittänyt muiden säveltämää musiikkia ja se on ollut hyvin luontaista mulle ja semmoista, mistä mä nautin tosi paljon. Mä tykkään siitä haasteesta, että mä saan jonkun biisin tuohon noin ja sitten mun pitää se opetella ja jos se on kuollut säveltäjä, niin mä yritän niin kuin päätellä, mitä se säveltäjä sillä musiikilla on halunnut sanoa ja koitan sen ilmaista. Jos on elävä säveltäjä, mä otan siihen yhteyttä ja sitten keskustellaan ja sitten mä harjoittelen ja sitten pääsen toivottavasti esittämään sitä teosta. Mutta tänä vuonna myös semmoisen niin kuin tietyn oman äänen löytäminen kiinnostaa aika paljon. Ehkä tähän omaan ääneen liittyy myös se, että mulla on alkanut kiinnostaa vähitellen levynteko. Ei levynteko nyt sinänsä, että mä levyttäisin ehkä omaa musiikkia sinänsä, mutta koska mä levytin vähän aika sitten sen mainitsemani Kalevi Ahon Nokkahuilukonserton, ja se oli aika kiehtova kokemus. Toki siinä oli niin kuin iso orkesteri ja iso kansainvälinen levyyhtiö, tällaisella aika korkean profiilin niin kuin, sessio. Mutta toisaalta mä oon niinku tehnyt itse sitä aika paljon tämän suomalaisen nykymusiikin kanssa töitä ja ehkä kiinnostaisi vähitellen laittaa niitä niinku jonkunlaiseen kansiin ja pakettiin, että okei, että tämmöistä mä oon niinku saanut aikaiseksi. Ja mä oon alkanut siis suunnittelemaan ihan faktisesti, että mitä tommoselle ikään kuin CD-levylle mahtuisi näistä mun tilaamistani biiseistä. Toki CD niin kuin, tai ikään ja jopa levy alkaa olemaan niin kuin tämmöisenä musiikkiformaattina ei niin ajankohtainen, mutta jollain tavalla kuitenkin se tässä taidemusiikissa vielä toimii se semmoinen kokonaisuus, että moi, tässä on tavallaan niin kuin yksi kuva minusta. Ja sitten kun tulee seuraava levy, niin sitten se on taas niin kuin jo toisenlainen kuva minusta taiteilijana. Ja kyllä tämä on niin kuin alkanut sillä lailla kiinnostaa, mutta nämä levynteot on tosi isoja prosesseja ja se on se, mitä mä aion tänä vuonna harjoitella. Tavallaan ottaa selvää siitä levyntekoprosessista, mitä se maksaa, mitä kaikkia sen levyn toteuttamiseen tarvitaan ja toki se taiteellinen sisältö ja sen harjoitteleminen esityskuntoon, mitä kaikkea se vaatii. Mä toivon todella, että mä pystyn tänä vuonna edistämään myös tällaista asiaa. Tämä nyt oli tällaista tajunnan virtaa tänään. Täytyy sanoa, että kyllä se taiteilija-apuraha niin kuin asiana, se tuntuu mulle tosi
suurelta siitä, että joku kuukausittain muistuttaa mua, että hei, sä oot tehnyt ja teet jotain tärkeää asiaa, niin se kannustaa kyllä niin kuin eteenpäin. Ja toki se on niin kuin semmoinen tavallaan luottamuksen osoitus, että okei, että joku on huomannut, että mä teen jotain. Toki mä itse haen tätä apurahaa ja itse presentoin ne asiat, mutta kuitenkin, että joku on sen ottanut tosissaan ja myönsi mulle tämän rahan, niin se on mulle erittäin merkityksellistä ja kiitos siitä Taikelle ja kaikille muillekin tukijoille. Niitä tänä vuonna tähän mennessä Taiken lisäksi on myös Suomen kulttuurirahasto ja musiikin edistämissäätiön MES. Kiva, kun jaksoit katsoa ja kuunnella tämän videon loppuun asti. Ja tosiaan tänä keväänä olisi suunnitelmissa, että näitä videoita tulisi vähän säännöllisemmin ulos, niin silloin tämä kanavakin pyörisi enemmän sillai orgaanisesti omalla painollaan. Ja muista laittaa kysymykset ja kommentit tuonne kommenttiboksiin ja please laita peukkua ylöspäin. Ja jos et vielä tilaa tätä kanavaa, niin pistäpä tilaukseen, nimittäin tänä vuonna tänne ihan oikeasti tulee mielenkiintoista sisältöä. Nähdään seuraavassa videossa ja mukavaa vuotta 2024.